Terve, suihkun raikas keli. Tukka kusteena. Ei ilman takia. Voisi kyllä olla ilmankin takia. Täällä on melkein vesisadetta Suomessa. Mutta Japanissa ja Kiinassa tulin juuri suihkun jälkeen. Kävin vähän katsomassa tyttöjen trash-mekko-esittelyitä. Niin tuli taas eri tytöt kyllä. Tummia kaikki. Taatusti aina 100% Instagramissa live. Mekko live. Tyttömekko live. Ja en minä tiennytkään, että Suomen Kennedy on niin kiinnostunut tyttöjen vaateosasto jutuista. Olin kyllä naimisissa yli 30 vuotta, mutta harvemmin tuli katsottua kuin vaimo mekkoja osteli. Ja jos joutui kattoo, niin sitä joutui katsomaan. Nyt saa katsoa. Kyllä. Ei siinä mitään. Vaimohan on siis vieläkin 100% tyttö. Tumma mies. Vähintään brunette. Kun menimme naimisiin, hänellä oli ihan musta tukka. Musta suora tukka. Hiukan siis väriä. Joo, en todellakaan olisi uskonut tässä muutama päivä sitten, että minä jotain mekkoesittelyjä jään tapittelemaan. Minähän olen playboy ja passilouri. Minullahan pitää etsiä vähäpukeisia tyttöjä. No niitä kyllä löytyy, ei sen puoleen. Ja jotka esittelevät kaikki silleen muuta kuin mekkoja. Mutta nämä tytöt, he kaikki näissä lähetyksissä esittelevät vaatteita. Siinä he eivät ehkä tiedä, esittelevät kyllä itseäänkin siinä samalla, kun he näyttävät niitä vaatteita. Jos minäkin tässä, näin on tämmöinen nahkatakki tässä, niin kai te huomaisitte naamankin. Ettekä vaan pelkästään jotain kulunutta nahkatakkia katselisi. Oi, onpas se nahkatakki siinä. Tai no eihän teistä tiedä kyllä, että, mutta se on teidän murheenne, jos ette katsetta nostaa ylöspäin. Yleensä Kennedy nostaa alaspäin, kun katsoo sillä tavalla tyttöjä, että he eivät ole livenä tässä. Silloinhan minä katson ainoastaan silmästä silmään, silmistä silmiin, mihinkään muualle en ollenkaan katso. Ja sitten kun tyttö poistuu täällä siis livenä, hienovaraisesti vilkaisen, että hänen tukkansa on ok, kun hän lähtee, niin takapäin, kun katson häntä. Gentleman on semmonen. Hän ei silloin katsetta alaspäin vetele sinne minnekään pyöreisiin palloihin, vaikka olisi kuinka jalkapalloilu fani, että tykkäisi jalkapallosta pyöreyden takia. Sen takia ne varmaan pelaakin, nämä ammattilaiset ammatikseen. Potkivat kyllä vähän turhan kovasti sellaista pyöreitä, suhtkot pehmeitä. No, joo. Amerikan putis, ne on potkenut niin paljon, että pallo on jo perkeleis semmonen soikee. On ne semmonen, kato kun ne tolleen pelaa siellä futista, USAssa. Joo, elikkä tää vaateesittelyhomma, niin minä kyllä katson samalla mekkoja ja mitä vaatteita he siihen tuottelee eteen välillä. Ja välillä ne näyttää tällaista. Mulla on nyt päällä tässä, että nääks sä nyt, hei, Kennedy sieltä. Nehän tietää. Ihan samalla kuin minä voin tässä katsoa, aha, Anita soittaa, niin ne näkee siinä, että aha, Suomen Kennedy. Eihän siellä muita olekaan kuin Suomen Kennedy. Ah, no, ei siinä mitään sille, sit kun ei muita kerran ole. Minä varmaan ainoa katsoja siellä. Joo, kun eihän noi normipojat ymmärrä tyttöjen vaatteiden päälle niinku pätkääkään. Normipojat. Mut kyllä siinä taas heti huomasi, että kun tytöt huomas, niin minä huomasin, mitä tytöt tekivät. Sieltä katsottiin, ei ollutkaan enää, että vaatteita heti piti laittaa, vaan piti laittaa lukka kuntoon.
Kennedy oli taas katsomassa. Teillä on tytöt semmonen, te ette voi sille mitään, se tulee alitajunnasta jostain, että tulee semmonen komea piesni teidän eteen, te olette kampaa tukkaa, vaikka se on aivan ok. Eihän teillä olisi kampaakaan. Te siis kampaatte tälle kädellä. Mutta se on viehättävä tapa. Ja siinä, tässä on se ydin nyt näissä vaateesittelyissä. Kaikki tytöt ovat tyttömäisiä. Tyttömäisiä. Minä rakastan tyttömäistä tyttöä. Ei semmoista liian. Tiedättekö, että menee sinne prinsessa tuntee herneen satan patjan alta. Että hän on niin herkkä. Mutta nimenomaan. Tästä vaimoni, ex-vaimoni saa 100 pistettä. Hän oli tyttömäinen tyttö ja on vieläkin. Näin. Ja minun lapsistani on tullut tyttömäisiä aikuisia. Mutta siis jokainenhan taplaa tyylillään, mutta minä nyt satun tykkäämään tyttömäisistä tytöistä. Sanotaanko näin? Te varmaan tytöt ymmärrätte, mitä tarkoittaa tyttömäinen tyttö. Hän ei ainakaan suutu siitä, kun hänelle sanoo, sinä olet kaunis tyttö. Et suomalaisilla tytöillä teillä on vähän oppimista näissä asioissa. Ja yrittäkää nyt suomalaiset tytöt nimenomaan arvostaa herrasmiestä enemmän kuin tänään. Japanilaiset ja kiinalaiset, he kumartavat nämä tytöt siis. Ajattelkaa nyt pojalle. En tullut täällä päin, siis mieleenkään kenelläkään. Eikä te täällä pidä semmoista kulttuuria ottaako. Täällähän pyörtyisi jo Kennedykin teidän edessänne. Ei enää yrittäisi, että polvistuu. Joo, eli semmoinen kunnioittava, arvostava, molemminpuolinen suhde, että ei odoteta vaan pelkästään gentleman käytöstä Suomen Kennedyltä. Vastataan siihen tyttömäisesti oikein. Ei ainakaan isketä sateenvarjolla päähän, kun avataan ovea kauppaan ja sanotaan, että perkele, osaan itsekin avata tämän oven, niin kuin te yleensä sanotte, Suomi, tytöt. Siitä tukistan pitkiä hiuksianne. Jos te ette enää nykypäivän tytöt ymmärrä, mitä on herrasmies, niin teitä pitäisi laittaa koulutukseen. Tosi, minähän nyt koulutan teitä. Ette varmaan, siis päivittäin ette taatusti näe gentlemania. Mutta voit olla varmoja tytöt siitä, suomitytöt, kun te näette Suomen Kennedyn, te näette herrasmiehen 100% aina. Ja sen jälkeen, jos teillä vähänkään leikkaa nupissa, te odotatte mieheltänne, pojiltanne, edes joskus samanlaista käytöstä, mitä Suomen Kennedy pitäisi 100-0 joka päivä tytön kohdallessa. Tiukkutytönkin edessä minä olen gentleman. Sen takia hän onkin kehräävä kissa hetken päästä. Kokemusta on. Rakastan kiukkuisia, äkäisiä tyttöjä, mutta rakastan myös hempeitä, tyttömäisiä tyttöjä. Tämä oli Suomen Kennedy.